Konferenssikameran käyttöönotto. Esimerkki laitteistona Logitechco CC3000E. Tämän on tehnyt Vesa Rinne, koulutuskeskus Salpaus, tasa-arvoinen oppiminen 24/7 hankkeessa. Siinä se nyt on. Mitenköhän saan sen toimimaan? Laatikon kannen sisällä onkin ohjeet. Täytyykin hetki niihin tutustua. Selkeän näköinen ohje. Tämän ohjeen mukaan toimien onnistuu varmasti. Ohjeen mukaan näyttää helpolta, mutta tämä johtojen määrä hieman mietityttää. Ei auta mikään. Osat pois laatikosta ja ohjekuvan avulla kokonaisuus kooten. Kokonaisuuden yhdistys laitteessa onkin onneksi ohjeet siitä, mikä johto tulee kytkeä mihinkin. Täytyypä tutustua tähän aiheeseen myöhemmin tarkemmin. Tällä kurssilla on erikseen liittimistä kertova osuus. No niin, muutama minuutti siinä meni, mutta nyt on johdot kytketty. Mitähän vielä puuttuu? No, tietokoneeseen ja verkkovirtaan liittäminen meinasivat minulta unohtua. Nyt on kaikki laitteet kytketty toisiinsa ja konferenssikameraan tuli virtakin. Mitä minun sitten pitäisi tehdä Skype for Business-yhteys ottaakseni? Minun tulee vielä muistaa testata kameran ja äänien toimivuus. Sen teen Microsoft Skype for Business-sovelluksella. Ensin vaihdan Skype for Business-sovelluksen asetukset näkymässä videolaitteeksi konferenssikameran. Sitten vaihdan Skype for Business-sovelluksen asetukset näkymässä äänilaitteeksi konferenssikamerassa oleva mikrofonikaiuttimen. Sitten vielä Skype for Business-sovelluksella testiyhteys, tällä kertaa älypuhelimeen. Toimii. Muista myös, että kannettavassa tietokoneessa on yleensä oma kameransa ja sisäinen mikrofoninsa. Usein voitkin pärjätä pelkällä tietokoneella tai kuvassa näkyvän kaltaisella pienemmälläkin kaiutinmikrofonilla tai esimerkiksi kuulokemikrofonilla. Kiitos, että katsoit tämän ohjevideon. Toivottavasti olet kokenut sen hyödylliseksi. Terveisin Vesa Rinne.